No niin, hei kaikki katsojat. Tässä videossa me pelaamme Mikko Rank 20. Meiltä puuttuu 2 pokaalia, niin sitten on Rank 20. Mennään matsiin. Oi. No niin, täällä sitä ollaan. Meillä on Bibi tiimeittinä. Pelataan duoa, koska miksikäs ei. Otetaan nyt tästä tää yksi kuutioboksi. Näin. Sitten tulee toi 8-bitti. Sitten vähän ampuu meitä. Amortis tulee mestoille. Pitää pois. Nyt vähän netti vähän lakaa. Ja nyt se Mortis sitten teki. Ei vittu. Miten tässä nyt näin pääs käy? Okei, se jäi. Aha. Miten se nyt noin nopeasti sieltä liikkuu? Ja nyt meidän Bibi on hieman heikossa tilanteessa. Mutta sieltä okei, hei. Me oltiin toisia, joten Mikko Rank 20. Enää mä tossa matsissa mitään tehnyt, mutta Rank 20 tuplaveta chattiin. Ja kiitos joka ikiselle, joka katsoi tämän videon. Nähdään seuraavan videon parissa. Hei hei!